Hussein Al-Ta'e on taas otsikoissa, ja syy on se, että jos muistatte, kun hän aikoinaan jäi kiinni näistä äh, Facebook-kirjoituksistaan, hän siis vuosina 2011-2016 oli kirjoittanut Facebookiin muun muassa juutalaisia ja homoja solvaavia tekstejä. No nämä nousi sitten julkisuuteen, ja oli Hussein Al-Ta'een kannalta kiusallisia, erityisen kiusallisia sen takia, että hänen koko imagonsa... Äh, perustuu tällaiseen rauhanneuvottelijuuteen ja hyväntekijyyteen ja kaiken sellaiseen, joka on täysin ristiriidassa sen kanssa, mitä silloin tuli julki. No hän oli sitten tästä, tästä kaikesta myös A-studiossa kuulusteltavana, että mitä oikein ajattelet, ala paljastaa ja niin poispäin. Eh, mutta Nämä hänen kirjoituksensa sitten etenivät lopulta syyteharkintaan, tai siis ää, poliisin niin kun, tutkittavaksi, ja nyt sitten poliisi on saanut oman tutkintansa valmiiksi ja toimittanut, ää, poliisin mukaan siis on syytä päällä rikosta, ja poliisi toimitti nämä materiaalit valtakunnan syyttäjä raja Toiviaiselle. Ja Raija Toivianen ää, ja valtakunnan syyttäjä tuli siis siihen lopputulokseen, että ää, tehdään syyttämättä jättämispäätös, eli Hussein altaa, että ei syytetä näistä hänen teksteistään. Ja perustelu on se, siis valtakunnan syyttäjä toteaa, että ainakin yhdessä näistä kirjoituksista Hussein altaa, että todennäköisesti on syyllistynyt kansanryhmää vastaan kiihottamiseen, ja että tämä hänen tekstinsä on juutalaisia loukkaava, Vähän tarkka, tämä sanatarkka, sitaatti täältä, lausumat ovat omiaan herättämään suvaitsemattomuutta, halveksuntaa ja jopa vihaa ja jopa vihaa juutalaisia kohtaan syyttämättä jättämispäätöksessä kuvataan, tämä on Ylen uutinen mistä mä mistä tätä nyt luen. Ee, mutta sitten tämä jatkuu. Syyttäjä pitää kuitenkin tästä rankaisemista kohtuuttomana Altaen oman toiminnan vuoksi. Ja sitten tulee sitaatti. Altae on aktiivisesti toimien ja itsenäisesti ilman viranomaisen puuttumista toiminnallaan pyrkinyt poistamaan tekonsa vaikutuksia ja ojentunut. Jo vuosia ennen kyseisen menettelyn ilmituloa. Eli tämä yksi ratkaiseva tekijä tässä päätöksessä jättää syyttämättä Husseinalta, että todennäköisesti rikolliseksi todetussa tai niin kuin ajatellussa toiminnassa on se, että hän on itse ojentunut pois tästä. Eli hän on siis, mä tiedän, tarkoittaako se siis, että katuu, hän on siis poistanut ne tekstit sieltä tai ainakin pyrkinyt poistamaan ja niin poispäin. Tehnyt siis toimia, joilla pyrkii osoittamaan, että minä en enää ajattele tällä tavalla. Hyvä. No jos muistatte sitten Toni Jalosen vuodelta 2019. Toni Jalonen oli silloin perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja. Hänhän sitten joutui kohun keskelle siitä, kun sanoi jossain Virossa pidetyssä konferenssissa olevansa fasisti, ja, ja sitten siitä nousi hirveä kaos ja koko perussuomalaisten nuorten järjestö lopulta ää, lopetettiin. Mutta yksi tapahtuma tässä koko tapahtumien ketjussa oli se, että perussuomalaiset nuoret julkaisi ää, Twitterissä ää, kuvan, jossa siis sanottiin, että siinä oli siis tummaihoisia ihmisiä ja sanottiin, että jos ette halua, että Suomi näyttää tältä, niin äänestäkää perussuomalaisia. Ja tästä nousi kamala kohu, että tämä on rasistinen siis twiitti, ja, ja tämän kohun myötä sitten Toni Jalonen pahoitteli tätä twiittiä. Hänen siis sanatarkasti, hän sanoi, ää, pieni hetki kaivan sen täältä esiin, tämän kohun myötä Toni Jalonen, silloinen siis perussuomalaisten nuorten puheenjohtaja, kommentoi näin. Twiittini oli ajattelematon ja toimin impulsiivisesti idean syttyessä. Myöhemmin ymmärsin, että nyt meni metsään, mutta vahinko oli ehtinyt jo tapahtua. Okei, eli hän nähdäkseni tämän kommentin myötä katuu. Hän on pahoillaan, hän ei olisi halunnut tehdä, tekisen sen äkkipikaistuksissaan tai mitä ikinä, ja sitten minä otti sen sieltä pois. Tämä ei kuitenkaan ollut syyttämättä jättämispäätöksen, millään tavalla vaikuttanut syyttämättä jättämispäätökseen, vaan hän sai syytteen tästä nimenomaisesta tweetistä ja myöhemmin sitten myöskin tuomion. Viime marraskuussa Pirkanmaan käräjäoikeudessa hänet tuomittiin kiihottamisesta kansanryhmää vastaan, en nyt muista ulkoa olisi ollut 50 päiväsakkoon tai jotain tämmöistä. Okei, nyt jos me katsotaan näitä kahta eri tapahtumaa, niin Husen, hänen äh, tai siis Facebook-postauksensa on tietysti vanhempia. Äh, hän kuitenkin valehteli Hussein Altae siis tästä toiminnasta niin pitkään kuin se oli mahdollista. Lopulta hän jäi sitten kiinni ja siinä vaiheessa pahoitteli näitä. Äh, ja sitten taas Toni Jalonen, äh, hän toimi heti kun tämä kohu nousi, siis ilman että vielä oli mitään rikosoikeudellisia vaatimuksia esitetty häntä kohtaan, niin äh, hän ja tämä twiitti myöskin poistettiin silloin ö, tuota, Twitteristä. Ja mulle ei ole kyllä ihan selvää, että mikä sen niinku merkittävä ero näiden kahden tapahtuman välillä on. Tietysti valtakunnan syyttäjällä on paremmat tiedot, ja en tässä mitenkään yritä sanoa, että, että tota, en, en minä ole tämän alan asiantuntija, mutta ulospäin näyttää kyllä siltä, että tässä kohdellaan niinku kahta kohtuullisen samantasoista tapaa toimia, niin hyvin eri tavalla sen suhteen syytetäänkö vai eikö syytetä. Kaiken lisäksi vielä, niin kuin valtakunnan syyttäjäkin sanoo, niin Hussein Altae on hyvin todennäköisesti syyllistynyt rikokseen. No, mä twiittasin itse tästä vähän aikaa sitten, ja äh, se keskustelu, joka siitä sitten syntyy, on se, että no, mutta Toni Jalonen ei oikeasti ole ojentunut. Ei oikeasti. Jos me katsotaan, niin kuin mitä hän, hän on edelleen, ajattelee näitä samoja ajatuksia, hän saattaa olla mukana jossakin sellaisessa poliittisessa toiminnassa, joka viittaa niin äärioikeistoon ja niin poispäin. Eli hän ei ole ö, ei kadu aidosti. Ja te ymmärrätte, miten siis usko, Miten älytöntä tämä on, me joudutaan niin kaivelemaan ihmisten pään sisään ajatukset. Nyt paljasta, ajatteletko todella näin, mitä sanot. Äh, Valheen paljastin että ja nyt testataan, että oletko todella katuvainen vai sanotko vaan katuvas. Ja täh, kyllä mä sen ymmärrän, että kyllähän oikeus, oikeudessa muutenkin mitataan, siis tää arvioidaan tuottamuksellisuuden ja tarkoituksellisuuden eroa. Jos me ajatellaan vaikka joku tapahtuma, otetaan vaikka, että ihminen jää auton alle niin tässä on, vaikka tämä tapahtuma olisi täsmälleen samanlainen, niin on silloin, jos on kysymys kuolemantuottamuksesta, eli siitä, että tämä yliajaja ei tosiasiallisesti olisi edes voinut estää tätä yliajoa, niin silloin puhutaan, että tämä ihminen jäi auton alle, ja silloin todellakin kysymys on kuolemantuottamuksesta, ei tarkoituksellisuudesta. No sitten tietysti on se vaihtoehto, että täsmälleen sama tapahtuma noin ulkoisesti, mutta tämä autolla ajaja onkin Äkkipikaistuksessa on päättänyt ajaa tämän ihmisen yli, jolloin kysymys on taposta. Ja silloin on jo selvästi eri rangaistusasteikko. Ja sitten on tietysti vielä murha, että tämä ihminen olisi ajatellut, suunnitellut kaiken etukäteen, ja sitten lopulta ajaa tämän ihmisen yli. Vaikka kaikissa näissä tapauksissa uhri kuolee, ja päällisin puolin se tilanne on täsmälleen samanlainen, niin siitä huolimatta me arvioidaan oikeudessa, mitä se ihminen todella meinasi. Ja sen mukaan tulee myöskin rangaistus. Ja tässä on ikään kuin vähän sama logiikka, että arvioidaan, ajatteliko se oikeasti kiihottaa kansanryhmää vastaan, vai sanoiko, sanoiko se tämän vahingossa, vai sanoiko se tämän kenties huumorilla, vai mitä tässä oikein ajateltiin. Ja vaikka sanoisit, että et enää ajattele niin, niin ei välttämättä uskota. Pitää pystyä todistamaan enemmän, ettei et enää ajattele näin. Ja tämä niin ajatusten perässä jahtaaminen on järjetöntä touhua. Tämä on se syy, minkä takia koko laki itsessään on typerä. Eli Yhdysvalloissahan, mä taas palaan tähän, puhuin siitä joskus aikaisemminkin, mutta Yhdysvalloissa tästä on hirveän tarkkoja, että tämmöisiä niin ihmisten ajatuksia ei mennä kaivelemaan, vaan ajatus on, että ihmiset saavat ajatella ihan mitä he ikinä haluavat ja myös ilmaista nämä ajatuksensa sillä tavalla kuin he ikinä haluavat. Eli Q-Klux on tästä niin esimerkki, koska se on pöyristyttävä ideologia, minun henkilö, olen sitä mieltä henkilökohtaisesti, ja niin on varmasti niin kuin 99 prosenttia ihmisistä, mutta silti sen annetaan operoida siellä, koska siellä ollaan niin tarkkoja siitä, että mitään ihmisten ajatuksia ei kielletä. Ja tässä tosiaan taustalla on siis tämmöinen ylevä demokratian kannalta merkittävä ajatus, että voidakseen toteutua kansanvalta, demokratia täydessä mitassaan, se edellyttää sitä, että kaikki yhteiskunnan jäsenet voivat osallistua, voivat niinku esittää oman näkemyksensä siitä, mikä olisi heidän mielestään paras mahdollinen yhteiskunta, ja perustella sitä sillä tavoin, kuin he itse haluavat. Yhdysvalloissa on siis KKK, eli aikoinaan siellä siis säädettiin laittomaksi ristin polttaminen, muistaakseni Alabamassa, ja tämä sitten tämä laki itsessään eteni lopulta korkeimpaan oikeuteen, ja korkean oikeus totesi, että, että se kuuluu sananvapauden piiriin. Tämä ristinpolttaminen nauttii sananvapauden suojaa siksi, että se on tapa levittää tätä KKK ideologiaa. Siinä tapauksessa, että tämä ristinpolttaminen olisi vihan lietsontaa, niin siinä tapauksessa se ei olisi laillista. Mutta ideologian levittämistarkoituksessa se on laillista. Ja tässä nyt, jos ajatellaan kiihottaminen kansanryhmää vastaan lakia, niin siinä on ikään kuin sama ajatus, että Okei, teillä voi olla rasistisia ideologioita, fine, kunhan te ette kiihota kansanryhmää vastaan. Mutta me huomataan selvästi, että käytännössä on niin, että joitakin ideologioita on hyvin, hyvin paljon vaikeampi ajaa. operoidaan koko ajan sillä, siellä semmoisessa maastossa, että onko tämä nyt niin kuin laillista vai eikö tämä ole laillista. Mitä uskaltaa sanoa, ja entäs jos kadun ja pitääkö niin kuin todistaa, että en oikeasti enää ajattele näin ja niin edelleen. Sen takia kaikkein selkein on Yhdysvaltojen malli, jossa ei kaivella ihmisen pään sisään sen ajatuksia. Sanot mitä sanot, ajattelet mitä ajattelet, ja sinulla on siihen oikeus. Ja sitten mitataan, me, meillä on muita keinoja, ei kansa, niin jos ajatellaan Yhdysvaltoja, niin KKK, siellä on jäseniä 6000 tällä hetkellä tai jotain sellaista. Ei se nauti mitään suurta suosiota, koska ei ihmiset halua sellaista. Eli ajatus siitä, että tämmöisten niin ajatusten annettaisiin, vaan niin kuin vapaasti olla niin kuin Yhdysvalloissa tehdään. Ei siitä seuraa ää, mitään natsisaksaa. Näköjään. Ei Yhdysvallat ole natsila. Okei. Okay. Mutta siis tämä niin niin koko ajan nousee esiin näitä kansaryhmää vastaan kiihottamislain liepeillä. Äh, niin operoivia kummallisuuksia. Mä oon henkilökohtaisesti sitä mieltä, että mä en ole siis oikein ymmärtänyt, minkä takia laki kunnianloukkauksestakaan on rikoslaissa. Eli siis rikoslaki erotuksena jostain muista lain tyypeistä tarkoittaa sitä, että on rikkonut valtiota, valtion lakia vastaan. Ja silloin kun rikot valtion lakia, eli teet rikokseen sitä vastaan, niin silloin, no kai ne muutkin on lakeja, mutta siis niin kuin kun teet rikokseen, niin silloin sinua syyttää syyttäjä valtion toimesta, ja, ja siihen osallistuu poliisi tähän tutkintaan, ja valtion varoja niin kulutetaan tähän kaikkeen. Et miksi niin kun se, että joku loukkaa toisen kunniaa, mitä se valtiolle kuuluu? Se on se kysymys siinä. Ja tietysti voi sanoa, että no, entäs jos joku loukkaa toista niin lyömällä? Miks, miksi sekään kuuluu valtiolle? Ja Totta kai siinä on kysymys niin kuin mielivaltaisesta rajasta, että mihin me vedetään se rajaa, mikä kuuluu valtiolle ja mikä ei. Minä ajattelen niin, että mahdollisimman vähän asioita pitää kuulua valtiolle. Ja se, mikä me voidaan poistaa valtion toimivallasta, se kannattaa tehdä ja jättää kansalaisten keskenään ratkaistavaksi. Eli esimerkiksi kunnianloukkaus, kunnianloukkauksen tapauksessa, niin okei, että ennen ratkaistiin kunnia niin kuin kaksintaistelulla se että kunnianloukkaus poistettaisiin rikoslaista ei siitä seuraa se että ihmiset alkaa ampua toisiaan tuolla kadulla ja vaikka alkaiskin niin se on edelleen rikollista. Eli kunnianloukkauksen kunnianloukkaus loukkauksen poistaminen rikoslaista ei tarkoita sitä että me hyväksytään kaksintaistelut kadulla sitä paitsi kunnianloukkaus voisi edelleen olla riita-asia. Eli jos, jos, sinä siellä loukkaat minun kunniaa, minun mielestäni, niin mä voin aina haastaa sut riita-asiana oikeuteen ja vaatia vahingonkorvauksia siitä, jos tosiaan näin on tapahtunut. Silloin kun joutuu omilla rahoillaan mukaan siihen touhuun, eli nythän kunnianloukkaus on asianomistajan rikos, eli jos minä olen sitä mieltä, että sä oot loukannut mun kunniaa, mä voin tehdä susta rikosilmoituksen, poliisi tutkii, onko todella kunniaa loukattu, ehkä, jos se tulee siihen lopputulokseen, että mahdollisesti on, se toimitetaan syyttäjälle tämä aineisto ja syyttäjä sitten päättää, lähteekö syyttämään vai eikö lähde syyttämään. Ja minä, joka olen alun perin laittanut sen vireille, ei mulla ole varsinaisesti mitään riskiä siinä. Että no, jos mä häviän, niin sitten kävi niin, jos mä voitan, niin sitten kävi noin. Jos mulla on omat rahat kysymyksessä, niin se madaltaa, sanotaan, että se, se niin nostaa kummasti toleranssia, sietää itsensä kohdistuvia pieniä öö, niin kuin epämiellyttävyyksiä ja solvauksia.